ja tähän järjestykseen. Ja sitten sitä vähän. Aikoinaan tunnettu Pyhäsalmen kautta. Sieltä tulee sitten jämäero, päivän ensimmäinen kaato. Roininen menee ja menee todella kovasti ja rajusti. Sitten, no päällähän sieltä sitten tullaan. Saarinen taittaa ensimmäisenä. Ja kakkosena sitten tulee kaverilta sinne. Ottavan, ei otakaan Lauri Kilpeläinen. Ja sitten käänte oli kaverilta.